Moi! Mä oon Santtu Suominen Rooma LKV:ltä ja tää on yksi Tampereen makeimmista asunnoista. Mennään katsomaan. Asunto Oy Tampereen Postelionin puisto on vuonna 2017 valmistunut taloyhtiö, joka sijaitsee omalla tontilla ihan Tampereen ydinkeskustassa. Rautatieasemalle on matkaa 100 metriä ja kaikki keskustan palvelut on sun edessä, kun astut ovesta ulos. Asunnon päämakuuhuone on nimensä veronen, sillä täältä löytyy oma kylpyhuone ja oma etelään aukeava lasitettu parveke. Nyt me ollaan asunnon lasitetulla, katetulla terassilla, jolla on koko käsittämättömät 75 neliöä. Tähän voisi kokonsa puolesta toimia vaikka tenniskenttänä, mutta mä luulen, että täällä on aika mukava vaistua iltaa ja katsella kaupungin valoja. Tämän kokonaisuuden kruunaa taloyhtiön oma kattoterassi, josta on uskomattomat maisemat kaupungin yli. Jos haluat tästä kohteesta lisätietoja tai haluat nähdä kohteen livenä, niin soita mulle. Mä oon Santtu Suominen Rooma LKV:stä. Nähdään täällä.